Huomenta kaikille. Kiitos, että pääsin ja sain mahdollisuuden pitää tämän ensimmäisen puheenvuoron, joka toivottavasti toimii johdantona tämän päivän teemoihin. Mä itse toimin johtamisen professorina tällä hetkellä Hankenilla, ja johtaminen ja erityisesti strateginen johtaminen, strateginen työskentely organisaatiossa on se, mikä mua kiinnostaa erityisesti. Ja mä oon yrittänyt sitä tarkastella monin eri tavoin vuosien varrella, eri kulmista ja eri toimialoilla, eri ihmisten kanssa yhdessä. Ja jotenkin aina mä oon huomannut, että erityisesti sukupuoleen ja johtamiseen liittyvät kysymykset kiinnostaa mua niin paljon, että mä yritän niitä joskus vähän niin kuin takaoven kautta tuoda keskusteluihin mukaan, joskus vähän suoremmin, niin kuin tässä tänään. Mä itse olen jotenkin aina tottunut katsoon ihmisten toimintaa organisaatioissa ilmiölähtöisesti, ja tässä voidaan ajatella, että johtaminen ja johtajat on se ilmiö, jonka kautta mä johdattelen teidät kaikki tämän päivän teemaan. Erityisesti pätevyyden käsite johtamisen kohdalla on se, joka mun mielestä vaatii vähän pöyhimistä tässä, koska se liittyy myös sitten aika suoraan siihen kysymykseen asiantuntijuudesta ja asiantuntijoista, ja toivottavasti vastaa siihen, että minkä takia ja miksi näihin asioihin kannattaa kiinnittää huomiota. Tässä on tämmöinen pikku esimerkki. Itse asiassa mun ryhmä opiskelijoita, tästä on jo 15 vuotta aikaa, sai täydet pisteet ryhmätyöstään, piti esityksen, jossa oli ihan hiljaa ja näytti vaan tällaisen slaidisetin. Mun mielestä tämä kuvaa aika hyvin sitä, että minkä takia näihin asioihin olisi hyvä kiinnittää meidän kaikkien huomiota tässä tapauksessa, kun tarkastellaan johtoryhmien kokoonpanoa yrityksissä ja muissa organisaatioissa. Tässä on itse asiassa aika monimuotoinen johtoryhmä. Siinä oli miehiä, jotka edustaa 4 eri kansallisuutta. Mutta kun katsoo näiden heppujen kuvia, niin varmaan ei voi välttyä ajatuksella siitä, että ne näyttää aika samanlaiselta ja ehkä ne ajatteleekin aika samoin tavoin. Ja tämä on hyvä esimerkki siinä mielessä, että tämä kyseinen yritys on ihan sama, mikä se on. Tiedän, että nykyisin siellä yrityksessä on paljon enemmän naisia liiketoimintojen johdossa kuin aikaisemmin. Että siellä on opittu näistä asioista. Mutta edelleen jotenkin tämä kysymys tuntuu hankalalta, että minkä takia yritysten ja muiden organisaatioiden johtoryhmät aina jotenkin näyttää ja kuulostaa samalta. Ja kun vähän sitä asiaa lähtee pöyhiin, niin huomaa, että pätevyyden käsite on se, jonka kautta toisaalta niin kuin etsitään syitä näihin asioihin ja myös sitten vähän niin kuin selitellään, että minkä takia meillä nyt ei ole muuta kuin yhdennäköisiä ihmisiä siellä ylimmässä johdossa. Ja tässä on kiinnostavaa huomata ensinnäkin se, ja tässä ehkä tulee se sukupuolikysymys nyt kuvaan mukaan myös asiantuntijuuteen liittyen. Joo, tämä pätevyyden käsite on se, jonka kautta me voidaan näitä asioita lähteä yhdessä vähän niin kuin pöyhiin ja katsoon, ja se liittyy tosiaan tähän asiantuntijuuden ja asiantuntijoiden maailmaan myös. Et minkä takia se tuntuu niin hirveän vaikealta löytää ihmisiä näihin johtotehtäviin ja ehkä sitten löytää myös muunlaisia ihmisiä kommentoimaan näitä kehityskulkuja, eli toimimaan asiantuntijoina julkisuudessa. Mä uskon, että toi on ainakin sellainen asia, joka kannattaa kaikkien meidän ensimmäisenä haastaa, jos joku meille kirkkain silmin sanoo, että valitsimme kaikista pätevimmän ihmisen, ja sukupuolella ei ollut tässä mitään merkitystä, niin kuin ei ehkä monilla muillakaan tekijöillä. Mä en usko, että se ihan näin menee, ja tässä löytyy aika paljon tuoreita esimerkkejä. Mä seurasin mielenkiinnolla muutamia kommentteja, joka tulee aika lähelle sitä mun omaa maailmaa, yliopiston maailmaa, Lapin yliopiston vararehtori, valintaprosessia ja miten siitä uutisoitiin ja miten sitten se tietysti niin kuin mediassa nykyisin monista eri syystä johtuen, tietysti tämä teidän esiin nostama kiire on niin kuin varmaan niistä kaikista oleellisin. Nämä asiat
siirtyy pikkuhiljaa taka-alalle, tulee uusia juttuja ja ne asiat unohtuu. Ja sitten taas seuraavassa hetkessä palataan samojen kysymysten äärelle ja aika usein ikään kuin aloitetaan nollatilanteesta. Tässä kyseisessä rekrytointiprosessissa pätevyys ja sopivuus asettuu aika kiinnostavalla tavalla vastakkain. Tämä on aika tyypillistä erilaisissa rekrytointiprosesseissa. Tässä jotkut ainakin myös asiantuntijat totesivat, että pätevyys syrjäytettiin sopivuuden tieltä. Mä en ota kantaa tähän, koska mä en tiedä, mutta joka tapauksessa tässä näyttäytyy ainakin median, suomalaisen median kuvaamana aika tämmöinen niin kuin klassinen esimerkki siitä, että miten tietyn tyyppisiä ihmisiä nostetaan korkeisiin tehtäviin ja toisen tyyppiset ihmiset, niille se on sitten vähän hankalampaa. Ja mä aina itse, kun näitä asioita on tutkinut pitkään ja hartaasti, niin kiinnitän näihin kysymyksiin huomiota, että mitkä on ne kriteerit, joita vasten sitä pätevyyttä ja sopivuutta arvioidaan, kuka arvioi ja millä perusteella, ja nyt tullaan taas siihen asiantuntijakysymykseen, ei pelkästään sen kautta, että miten media kuulee joitain asiantuntijoita ja joitain taas ei, vaan myös, että miten asiat eri organisaatioissa toimii, kenen asiantuntemus otetaan käyttöön tässä tapauksessa nyt esimerkiksi rekrytointiprosesseissa. Ja jos ottaa vielä askeleen taaksepäin, niin kiinnostava kysyä, että kuinka nämä arvioidut on valittu ja millä perusteella. Eli nämä on tällaisia kysymyksiä, joihin me tutkijat, opettajat aika herkästi tartutaan ja yritetään ymmärtää näiden ilmiöiden syitä ja seurauksia, myös sitten niitä siellä niin kuin vaikuttavia asenteita, ennakkoasenteita. Tuossa on yksi käsite, jonka mä oon huomannut hyvin toimivaksi selittämään sitä, että mitä näissä prosesseissa tapahtuu. Meillä ihmisillä ilmeisesti on jotenkin semmoinen halu viihtyä niiden seurassa, jotka on meidän mielestämme samankaltaisia kuin me olemme itse. Toki täällä on taustalla monia muitakin tekijöitä, jotka saa aikaiseksi sen, että ne valintaprosessit usein sitten menee niin kuin ne menee. Ja aika lailla samat tekijät varmasti kuin toimittajien median työssä, eli se kiire varmaan on yksi sellainen selittävä tekijä. Ja mä jotenkin niin kuin tutkijana, opettajana aina on tottunut kysyyn, että minkä takia, miksi, ja toivoisin suomalaisilta toimittajilta samantyyppistä asennesta, ja ilokseni täytyy kyllä sanoa, että suomalaiset toimittajat noin niin kuin maailman mittakaavassa on kyllä kohtuullisen hyviä tässä, että kaikki on suhteellista. Mutta joka tapauksessa me voidaan kaikki aina jotenkin niin kuin pysähtyä sen kysymyksen äärelle, ei pelkästään yritysmaailmasta, tietysti politiikasta, muun tyyppisten organisaatioiden kentästä löytyy paljon sellaisia ilmiöitä, jotka vaatii pöyhimistä. Nämä varmasti kaikille tuttuja. Tämä Suomen nykyinen hallitus on sukupuolen ja johtamisen näkökulmaa vasten tarkasteltuna erittäin kiinnostava. Ja siinä tulee tietysti nämä niin kuin tässä hetkessä nykymaailmassa hyvin voimakkaasti vaikuttavat tekijät kuvaan mukaan, kuinka se, miltä me näytetään, mikä on meidän ulkonäkö, miten me ikään kuin tehdään johtamista ja asiantuntijuutta, vaikuttaa kaikkeen, mitä me tehdään. Ja se valitettavasti näyttää olevan hyvinkin sukupuolittunutta, että naisille ne niin kuin hyväksytyn toiminnan rajat on paljon tiukemmat, tuntuu ainakin siltä kuin miehillä. Tämä on semmoinen asia, joka mun mielestä on hyvä koko ajan meidän kaikkien pitää mielessä, että minkä takia nämä asiat menee näin, minkä takia me seurataan niitä, niin kuin me seurataan, ja siellä taustalla on näitä tiedostamattomia ennakkokäsityksiä, jotka on aika syvällä ja jotka on siksi aika hankalia käsiteltäviä, jotka vaikuttaa siihen, että miten me tehdään asioita organisaatioissa ja miten me median edustajana niitä kuvataan ja tullaan itse asiassa itse mukaan rakentamaan sitä todellisuutta, joka tässä tapauksessa nyt koskee johtamista, johtajia ja pätevyyttä. Ja nämä on niin syvällä meissä, koska meidät on sosiaalistettu erilaisiin käyttäytymismalleihin ja normeihin, että niiden esiin kaivaminen aika usein sitten vaatii, että joku ottaa asian esille ja sitä lähdetään käsittelemään yhdessä aika usein sit ulkopuolisen jälleen kerran asiantuntijan avustamana. Ja
mä oon itse ollut mukana muutamassa suomalaisessa, tai anteeksi, itse asiassa globaalissa yrityksessä, joiden suomalaisissa yksiköissä näitä asioita on haluttu lähteä käsittelemään. Ja se on kiinnostavaa työtä, ja sitä kautta mä tiedän, että Suomesta löytyy aika paljon, aika lailla niin kuin tosissaan näitä asioita ottavia organisaatioita ja päätöksentekijöitä. Että se kuva ei ole todellakaan niin kuin yksi oikoisen musta mitenkään. Tässä on moni harmaan sävyjä. Mutta mitä me otetaan erilaisia stereotyyppejä siitä, että mitä naiset ja miehet on johtajina ja miten heidän pätevyyttään arvioidaan, niin sitä kautta me päästään niiden oikeiden kysymysten äärelle. Vielä muutama sana johtajista ja pätevyydestä. Mä itse seuraan suomalaista yhteiskuntaa, myös niin kuin suomalaisia yrityksiä siinä, että miten naiset ja miehet siellä toimii yhdessä. Ja tämä sukupuolella väliä-hanke on tietysti niin kuin näitä asioita valottanut monelta eri kantilta, ja tässä löytyy Keskuskauppakamari tekee vuosittain näistä selvityksiä. Että miten itse asiassa vähän niin kuin pidemmässä aikaulottuvuudessa se muutos on aika hidasta. Ja minkä takia meidän kaikkien ikään kuin pitää aina palata näiden samojen kysymysten äärelle. Että niitä ei koskaan ratkaista kerralla, eikä varmaan voidakaan ratkaista, vaan sitä niin kuin ääntä tulee pitää koko ajan yllä, ettei tyydyttä siihen, mikä on, vaan yritetään tehdä asioita vielä fiksummin ja paremmin. Mä seuraan Talouselämän päättäjänaiset selvityksiä vuosittain. Mun mielestä ne on äärimmäisen kiinnostavia, ja tästä uusimmasta bongasin muutaman sellaisen ajatuksen, joka varmaan niin kuin olisi hyvä niin kuin miettiä, koska se avaa vähän isomman kysymyksen mun mielestä tähän johtamisen, pätevyyden, asiantuntijuuden kenttään. Että miten aika usein sitten heitetään se peili niiden eteen, jotka ikään kuin ei ole pärjännyt. Eli tässä tapauksessa naiset ryhmänä, tietysti naiset ei ole yksi yksittäinen ryhmä, ja se on niin kuin osa tätä haastetta. Naisia ja miehiä on monia erilaisia, ja sukupuoli toimii yhdessä muiden erilaisuuden ja samankaltaisuuden tekijöiden kanssa monimutkaisin tavoin yhdessä. Me kuullaan varmaan tänään tästä puheenvuoroja, ikä, etnisyys, jne. Ja se, että kuka näkyy ja kuuluu, niin on paljon paljon moninaisempi kysymys kuin kysymys sukupuolesta yksittäin. Mutta aina kun Suomessa lähdetään tätä naisten ikään kuin vähäisyyttä päättävissä elimissä ruotimaan, niin se peili asetetaan naisten eteen. Ja tämä on mun mielestä hieman problemaattista, että naisten oma asenne, rohkeuden puute, mukavuuden halu olisi jotenkin niin kuin semmoinen kategorinen syy siihen, että naisia on vähemmän yritysten muiden organisaatioiden johtotasoilla. Eli sitä pätevyyttä rakennetaan ei pelkästään niissä organisaatioissa, jotka tekee näitä päätöksiä, vaan mediassa ja julkisessa keskustelussa. Ja nämä on sellaisia asioita mun mielestä, jotka olisi aina vähän hyvä haastaa. Mä oon monta vuotta seurannut sitä, että miten media Suomessa ja muualla kertoo siitä, että miten naisia on nostettu ikään kuin yritysten muiden organisaatioiden johtoon. Ja tässä on niin kuin kiinnostava esimerkki vuoden takaa, jossa hyvin niin kuin miehisellä toimialalla metsäteollisuudessa yhden merkittävän yrityksen toimitusjohtajaksi valittiin nainen ja vielä ruotsalainen nainen. Ja kuinka sitä ikään kuin sit jouduttiin selittämään, ja hänestä tehtiin jollain tavalla niin kuin sellainen outo lintu. Tosin kävi ilmi, että hän on rautainen ammattilainen alalla ja ollut pitkään siellä toiminut erilaisissa johtamistehtävissä. Ja jotenkin se julkisuuden valokeila sai vähän tutkijan kannalta kiinnostavia, mutta ehkä myös ongelmallisia muotoja. Hallituksen puheenjohtaja joutui useaan otteeseen sanomaan, että tätä kyseistä ihmistä ei valittu sen takia, että hän on nainen, vaan koska hän oli paras, eli pätevin. Tietysti me voidaan sanoa, että mitä se pätevyys taas tarkoittaa, mutta voidaan ainakin olla varmoja siitä, että se naiseus ei ollut se ensimmäinen syy tässä tehdä tällaista valittaa. Eli mun mielestä nämä kysymykset, miten media käsittelee pätevyyttä tässä tapauksessa rekrytointiprosesseissa, on tutkijan ja opettajan kannalta äärimmäisen kiinnostavaa.
tässä palataan sitten tähän asiantuntijuuden ja asiantuntijoiden kysymykseen. Ja kyllähän se näin on sitten, että kuitenkin jos ne päätöksentekijät on aika usein aika lailla niin kuin tämän näköisiä ihmisiä, ehkä parta pois, mutta kuitenkin niin kuin valkoisia miehiä, niin myös ne asiantuntijoita, joita kuullaan kommentoimassa näitä ilmiöitä, on aika usein sitten samannäköisiä kuin ne päätöksentekijät. Mä en ota kantaa siihen, että onko nämä prosenttiluvut isoja vai pieniä. Mua kiinnostaa erityisesti se, että minkälaisia ihmisiä nostetaan kommentoimaan. Onko ne aina niitä samoja? Aika usein se näyttää näin menevän erittäin ymmärrettävistä syistä. Ja minkä tyyppiset naiset pääsee sinne julkisuuden valokeilaan, tekee mediaa ja sitten taas toimii asiantuntijana mediassa. Mun mielestä nämä on tutkijalle, opettajalle kiinnostavia kysymyksiä, että kuka näkyy ja kuuluu, ja erityisesti se kysymys, minkä takia. Sitä kautta mä haluan päättää tämän puheenvuoron tapaan ymmärtää sukupuoli, joka mä oon kokenut hyvin toimivana, koska voidaan ajatella, että kategorisointi naiset, miehet on niin kuin itsessään jo pikkusen hankalaa, aika usein aika ongelmallista, niin mä oon ryhtynyt kiinnittämään huomiota, niin kuin mä itse asiassa yritin tässä puheenvuorossa tehdä, huomiota joka päivä siihen käytäntöihin ja toimintatapoihin organisaatioissa, yrityksissä tai siellä mediassa, ja lähtee yrittää avaan sitä, että miten ihmiset, me kaikki tehdään yhdessä asioita, jotka uusintaa, eli rakentaa yhä uudelleen ja uudelleen samantyyppisiä oletuksia, hierarkioita ja normeja siitä, että mitä tässä tapauksessa johtaminen on ja mitä tässä tapauksessa pätevyys on. Ja mä itse katson peiliin siinä, että miten mä sitä teen, että minä jonkin sortin asiantuntijana on osa samaa tätä isompaa vyyhtiä. Ja mä väittäisin, että näiden käytäntöjen kautta me voidaan muuttaa maailmaa, ei niin, että yritetään yksilöitä käännyttää, vaan saada yksilöt mukaan sellaisiin prosesseihin, joissa me yhdessä tehdään asioita vähän eri tavoin, ehkä fiksummin, ehkä niin, että ne lopputulemat alkaa näyttää vähän erilaisilta. Oikeastaan mä kiteyttäisin tämän johdantopuheenvuoron kolmeen sanaan. Mun mielestä se ensimmäinen askel aina tässä kuitenkin on se, että myönnetään, että jotain pitäisi tehdä. Sen jälkeen yritetään kysyä niitä miksi-kysymyksiä, yritetään ymmärtää, että miksi asiat on niin kuin ne on ja miten niitä voisi ehkä tehdä toisin tavoin. Ja sitten vaan lähteä rakentamaan niitä toisenlaisia ratkaisuja. Tämä on oikeastaan kaikessa yksinkertaisuudessaan se viesti, jonka mä haluan tuoda tämän tilaisuuden alkuun tähän.